käymään Rientolassa tekemässä kesän ainutta näyttelyä, niin kerron vähän näistä töistä. Tässä on mun läpimurtoteos Sonninen, joka on myös eduskuntatalon kokoelmissa. Käpysäätiöllä nimeltä Arkista kutitusta. Sitä pitää sitten katsoa. Siellä on yksityiskohtia, miksi on arkista kutitusta. Ja läpimurtoteoksissani toinen kappale oli Rääpäle. Siis vuodelta 1973. Olin silloin vielä koulussa. Tässä on 80-luvun töitä. Tämäkin ensimmäinen kappale on tehty 80-luvulla. Kevät kutinaa. Sitten talonpojan toivot on mielenkiintoinen valo, kun luonnonvalo tulee tänne. Aurinko tulee tänne näin. Oh, ihanaa. Talonpojan toivot on yksi kappale, tätä on Lontoossa. Ja yksi kappale on Salzburgissa Saksassa. Sitten ensimmäinen kappale on MTK Helsinki. Semmosta. Sitten tässä on akryyliteoksia, hevosaiheisia kiinni, mutta tässä on arvokkaimpia piirustuksia mun kokoelmista. R-signeerauksella vuodelta 1971. Sitten tässä on näitä Suomen hevosen metsätöissä. Ja edelleen pahaliitu varsa. Ja täällä myöskin maaliitu 71 teoksia. Näitä on vähän ripoteltu nyt uuteen uskoon. Tässä vielä näitä työhevosjuttuja. Suomen hevosia, tammoja näkyy. Ja sitten valjakkoajoa. Se on ykkösvaljakko. Sitten tässä on tämä raviteos. Tämäkin on vanha 71 tehty. Sitten on, jos mennään noita, mennäänkö tuolla akryylipuolelle vai käydäänkö läpi nuo isot työt? Mennään noin akryylit pienet ja viimeksi sitten nuo akryylit. Tuolla on nyt akryylien kultainen vasikka. Ja sitten tuolla viimeinen. Ja sitten mennään tästä pujautetaan tälle kujalle. Ja tässä on edelleen tämä tietosarja. Tässä on yksi akryyli. Ja sitten on näitä tussi akryylitöitä. Kehyksissä mullikoita ja pääheristäjiä, sommeja. 2007 vuolta. Täällä on aloin tehdä grafiikkaa Tampereella. En mä kyllä mikään taidegraafikko ole. Tässä on sarjasta, kun mä olin surullinen, kun piti lähteä sieltä skatasta, niin tässä on semmosia tunnelmia. Lehmällä voi kertoa kaiken. Lehmä on hyvä formaatti. Täällä on sitten, olen minä yrittänyt päästä niistä eroonkin. Mutta lehmät vaan seuraa. Tossa on kyllä todellinen masentunut nainen, joka yrittää päästä lehmistä eroon, mutta lehmä seuraa. Tässä vielä, jos palataan näihin bronssiteoksiin, niin tämä teos on syntynyt. Ensimmäinen teos on syntynyt 89 Kuopiossa, Ilo, jolla odotin nuorinta tytärtäni.
josta ei kyllä ihan kaikkea iloa ole viime aikoina ollut, mutta semmoista sattuu. Sittenpä menemmekin noiden akryyliteosten puolelle. 2017 Tukholmassa. No on tehty Singaporessa, toi pinkki ja vihreä. Toi on tehty ihan apeisessa kaapelilla. Ja myös seuraava. Ja sitten Turku, Euroopan kulttuurikaupunki 2011, toi mustavalkoinen. Ja valkoinen vasikka. Sulotan vai mikä olikaan nimeltään, niin on tehty Tampereen messuilla, enkä muista vuotta, mitä siinä on, 18 vai 19. Eli 2015-2022 on nuo, ne on Tampereella tehty. Sitten mennään tähän ihan tuoreempiin töihin. Lost in Tunis, eli kadoksissa olin kovasti, niin ne tein tuossa toukokuussa nyt 22. Oikeasti tuosta alkoi in May 22 Lost in Tunis. Ei ole in, mutta ne on niitä Tunisian värejä. Tässä on enemmän armoa, mutta tuossa on aika armottoman tunnelma. Aika ollut siinä. Joskus on tämmöiset tunnelmat. No tässä on tuore työ. Tämä on tehty täällä vierailla. Tämä tuli valmiiksi 7.7. jolloin alettiin ripustaa tätä näyttelyä. Elikkä se tehtiin vähän vahingossa, kun en arvannut, että mä oon tommosen teoksen ottanut tänne mukaan. Ihmettelin sitä tuossa lattialla, kun käärmeä alkasi, että mikä ihmeen työ tämä on. Ja sitten se levitettiin tuohon lattialle ja sitten mä jatkoin sitä vaan. Mä olin pyyhkinyt pensseleitä tehdessäni näitä Tunisian signeerauksia ja sitten koostaessani tämän näyttelyn materiaalia työhuoneella. Mä en enää muistanut, että mä oon aloittanut tuommoista työtä. Se on joskus ihan vahinko. Kiitoksia katselijoille. Ottakaa yhteyttä, jos haluatte vasikkatauluja kotiin. Nyt taas yksi kärpänen, joka aiheutti mulle hirveän värihankaluuden, kun mä puhalsin kärpästä, niin lenti musta väri tuohon, mutta se ei ole enää musta se keskimmäinen vasikka, se on nyt pinkki. Että korjaamaan pystyy aina, jos tekee taiteilija, jos tekee virheen, se voi aina sen korjata. Sehän on tuossa niin kuin katolinen pyhä kirkko. Kirkkomaalaus. No niin, kiitoksia. Oikein paljon kiitoksia. Tämä oli aivan upea esittely. Kiitos.